Sote-uudistuksesta on sanottu ja kirjoitettu paljon. Yksi on varmaa. Tämä uudistus tehdään ihmiskeskeisesti ihmisten palvelut edellä. Tavoitteena on, että hoitoon ja palveluihin pääsee nopeasti ilman pitkää jonottelua ja odottelua. Mahdollisuus saada apua nopeasti ja heti varhaisessa vaiheessa on tärkeää, jotta ihmisen pienestä vaivasta ei kasva suuri. Kun ongelmia päästään ratkomaan varhain, silloin myös vaativien palveluiden tarve vähenee. Sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen tarkoituksena on parantaa palveluiden saatavuutta ja saavutettavuutta. Ihmisen tulee saada tarvitsemansa palvelut yhdellä yhteydenotolla, yhdeltä luukulta, tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuksista, joko paikan päällä tai etäpalveluna. Missään vaiheessa kenenkään ei tule jäädä ilman tarvitsemansa apua, eikä palveluketju saa katketa. Pyrimme tällä uudistuksella varmistamaan, että yhteiskunnalla on rahaa palveluihin tulevina vuosikymmeninä ja että ihmiset tulevat hoidetuksi. Sote-uudistusta tarvitaan myös, jotta voidaan tarjota vaikuttavia palveluita ja hillitä kustannusten kasvua, kun ihmiset ikääntyvät ja palveluiden tarve kasvaa. Palveluiden käyttäjät ja asukkaat otetaan mukaan kehittämään palveluja. On tärkeää, että ihmisen ääni kuuluu sote-uudistuksessa.